Työkokemus. No, mä oon ollut Se oli tarjoustalossa Tetissä. niin Tetissä tarjoustalossa. Onko se sun ainut kokemus? No, mä oon Isosenäkin. Niin. Kyllä sen voi mainita, on sekin työtä. Kai. Talossa. Se hyllytit. No aika lailla, en ole ja mitään muita pieniä tehtäviä se ennenkin olikaan. Joo. Tykkäsit siitä? No ei se nyt, sanottaisiko, että siitä voi tienata rahaa, mutta ei sitä nyt unelman työnä voi tehdä. Joo. Mutta sitten kuitenkin niinku periaatteessa opiskelun ohella. No siis sitä voisi tehdä just se opiskeluohella, koska se ei ole niin, sanottaisiko raskasta. Joo. Paitsi sit jos sitä joutuisi tehdä täällä, kun sun pitäisi periaatteessa moikata ihmisiä, mutta kun ei kukaan moikkaa taas. Niin. Ja sitten ne, ketkä moikkaa, niin on 1/10. Ja sit sä et moikkaa niitäkään. Jep. Onko siinä niinku sitten periaatteessa, onko se asiakaspalvelu myös periaatteessa, kun et sä varmaan niinku välty asiakkaalta, kun sä hyllytät siellä? Niin tykkäät sä niinku sit myös, niinku, että asiakkaat tulee kyselemään sulta ja sä oot silleen, joo mä tiedän. Joo, siis se on ihan kiva, jos ne edes moikkaa. Se on kyllä niinku... Tykkäätkö niinku asiakaspalvelusta? Joo, se on yksi vahvuus, että mä tuun toimeen ihmisten kanssa. Mitä sun vahvuuksia sä käyt siinä ryhmässä? Varmaan just sä, et sä tuu toimeen. Niin, ja sitten kärsivällisyyttä. Joo. Okei. Sitten sulla oli se iso sana olemminenkin. No, se iso sana oli semmoista vastuunottoa justiinsa. Tykkäsit siihen? No, oli se tosi hauska, kun se sai olla niinku oikeastaan oma itsensä välittämättä siitä, mitä muuta ajattelee. Joo. Tuntuuko just niinku periaatteessa luontevalta ohjata niinku semmoista ryhmää? Joo, aivan. Se ei ollut niinku mitenkään niinku haaste, että pystynköhän mä nyt ohjaamaan näitä 20 kakaraa täällä? No siis se oli ekana vuonna nyt vähän oli sellainen, antoi muiden tehdä sitä johtamista enemmän, mutta sitten niinku tokana vuonna mä vaan olin siellä just sellainen, niinku, että no niin kuunnelkaa tai ei muuten kellään ei ole kivaa. Joo. Tyylisesti. Mutta sä just tykkäsit siitä, että tässä ryhmän ohjauksesta? Ei se nyt semmoinen suurempi ongelma ollut, mutta joo. Sitten sekin taas riippuu, että miten vapaamuotoista se nyt se ohjattu tekeminen on. No. Et jos on semmoista tosi tarkkaa, niin sitten kohtaa mä oon sellainen, kattelee sitä paperia, on sellainen, mä en ole ihan varma, mitä mä oon tekemässä. Tuntuuko susta, että sä sait niinku hyvän oppeen niihin? Joo, kyllä. Mitä sä opit? No vastuunottoa. Tai mitenköhän se. Just se on jouttamaan vastuuta. Joo. Ja no en mä oikein osaa muuta sanoa.